niistä niittää, kun kylvää, sanoo vanha kansa. Sen jälkeen, kun Yhdysvaltain presidentti Donald Trump oli 4 vuotta jatkuvasti valehdellut, haukkunut mediaa ja muita demokraattisia instituutioita, nimitellyt vastuullisia poliitikkoja kansanvihollisiksi, niin kaiken tämän jälkeen ei ollut ihme, että se väkijoukko, jonka hän oli itse kutsunut Washingtonin, rynni ja valtasi kongressitalon. Kun moitin Donald Trumpia aika tylysti tässä jokin aika sitten Ben TV:ssäkin, sain todella kielteistä palautetta. Olisi ehkä pitänyt moittia vielä tylymmin. Sitä en ymmärrä, enkä tule ikinä ymmärtämään, että miten tämmöinen väkijoukko voi tunkeutua melkein kävellä sisään USA:n kongressiin, laukaustakaan ampumatta. Siinä on tutkimuskomissiolle selvittämistä. Mitä me voitaisiin tehdä Amerikassa, Euroopassa ja muissakin demokratioissa tällaisen vastaavan välttämiseksi tulevaisuudessa? No tietysti panostaminen koulutukseen, ihmisten yleisen koulutustason nostamiseen, yhteiskunnan osallistamiseen, kaikki tämä on kohdallaan. Mutta, ja nyt tullaan herkälle alueella. Mitä me voitaisiin tehdä, ettei tällaisia jatkuvia valheita ja niihin perustuvaa kiihottamista voitaisi suoltaa internetissä, sosiaalisessa mediassa? Tämä on hyvin herkkä kysymys. Jos ruvetaan puhumaan jollain tavoin näiden somealustojen vastuusta, puhumattakaan, että ruvettaisiin puhua jollain tavoin netin ja somen niin kuin kontrolloimisesta, kauhea sana, mutta hallitsemisesta jollain tavoin, niin kaikki ne diktaattorit ja autoritääriset johtajat, jotka nyt jo taputti pieniä karvaita käsiään tälle kongressin tapahtumalle, Venäjältä, Kiinaan ja Saudi-Arabiasta, Iraniin ja Kuubasta, Venezuelaan, kaikki ne olisivat riemuissaan, koska se legitimoisi sen, että he ovat lähteneet omissa autoritaarissa maissaan kontrolloimaan sosiaalista mediaa. Eli tämä on hyvin herkkä ja vaikea kysymys. Kannatamme sananvapautta. Mutta jos sä haukut toista ihmistä varkaaksi, sä saat rangaistuksen kunnialoukkauksesta. Jos sä yllytät toista suoraan surmaamaan toisen, sä saat yllytyksestä tuomion. Ja Suomessa jotkut on sitä mieltä, että jos sä siteerat vääriä kohtia Raamatusta, niin siitäkin sä joudut tuomiolle. Niin miten on mahdollista, että jos sä levität jatkuvasti valheita, kiihotat ihmisiä, enkä nyt tarvita Trumpia, vaan kaikkia näitä salaliittotyyppejä. Jos sä kiihotat ja valehtelet, ja sen seurauksena ihmiset ryntää Saksan valtiopäiville tai USA:n kongressiin tai johonkin pizzeriaan, missä ne luulee, että kellarissa pidetään pedofiilien uhreja. Niin kaikki tämä on ilmeisesti täysin sallittua. Jotain tässä on mätää, ja jotain tälle asialle pitäisi voida tehdä. Vanha tuttavani Martin Scheinin kirjoitti tänään Hesarissa perjantaina niin, että mun on oltava sen kanssa perusajattelusta samaa mieltä. Yli 10% koronatartunnoista tulee maailmalta. Mitä järkeä pitää rajat näin auki? Miksi me edellytä etukäteen testaamista? Miksi me ei testata? Miksi me ei panna pakkokaranteeni? Näistä asioista ollaan eri mieltä eri puolueissa ja kokoomuksessakin, mutta mun henkilökohtainen viesti hallitukselle on se, pankaa nyt se raja kiinni koronalta. Tämä on mun mielestä tosi tärkeää. Moi! No niin, mitä sä oot mieltä, kun nyt on lunta tullut ja pääsee oikein kunnolla liukumaan ja laskemaan? Eikö se ole kivaa?